Täällä saa. Se oli äsken. Hittoa, onko se tuolla? Levyttäjä, onko sun kaikki ok? Onko kaikki okei? Okay? Hei, herätys, hei nyt! Paina punaista nappia, sano Pore Jenki ja kuittaa Big Liput Voice of Finlandin live-lähetykseen. Me oltiin tässä kavereitten kanssa, tultiin tänne näkötorniin katsoa vähän maisemia ja syötiin munkkeja. Voi nyt jää häiritsemään. Kannattaa selvittää. No me selvitetään. Sitten ihmeteltiin mikä tää juttu on, kun mies makaa täällä lattialla ja sit etittiin Facebookista, että mistä on kyse ja... En ois ikinä ajatellut, että tää päivä menisi näin.